Huomenta. Lauantai Korpi Uutiset. Toimittajana Korpi Oskari. Niin tässä mulla on piisu on sylissä. Miisu ei lähtenyt. Miisu löytyi eilen. Eilen eli tuli kotiin 9:30 niin illalla. Ja se oli silloin edellisenä yönä, eli aamuyöstä oli lähtenyt yhden jälkeen. Valvontakameroista seurasi, niin oli lähtenyt tuonne naapuriin varmaan kylläilemään, kun kahdesti se kahtoi jälkeensä, että hän nyt lähtee reissuun. Eikä mitään ilveksiä ei ole kyllä piha-alueella, en ole näkynyt nytkö. En ole viime yötä kyllä kahtonut valvontakameroista, mutta edellisenä yönä ei näkynyt minkäänlaista muuta liikennettä, mitä meidän Miisu juoksenteli sitten siellä. Tämmöinen oli tämä aamuuutinen, ja nyt mä päästän sinut jo pois. Joo, mennäänpäs nyt katsomaan säätä tässä, niin mitä täällä on nyt. Että vaikuttaisi, että ensi yönä on pikkusen, nyt tuo sateella on vettä pikkusen, ja ensi yönä on yksi aste pakkasta, ja saattaa olla 3 astetta pakkasta, että alkaa jäähtyä, ja huomenna on pakkasta, sitten huomenna näyttäisi täällä oleva tarkkaan kahtoon, niin päivän läikki, että kyllä se nyt rupeaa kylmenemään tuo ilma, että me en ole sen talan verta suunnittelemaan, että eihän tuo vielä tarvitse, että kyllä se sieltä vaikuttaa, ja edelleen sitten pitemmällä tähtäimellä, niin kyllä se kylmää lupovaa, että ensi viikolle on, että pakkas öitä ja päivälläkin on pakkasta. No, katsotaan huomenna sitten eteenpäin, että miltä se huomenna näyttää. Mulla on nyt tänä aamuna esittely, on tässä silitysrautoja. Tässä on tämmönen minun mielestä aika vanha silitysrauta, niin tässä lukkoo, että Porin konepaja on valmista. En tiedä vuosilukua, mutta tänne on joko pantu semmoinen kuuma luoti, on lämmitetty hellalla ja sitten pantu tänne. Tai sitten on joskus käyttäneet hiiliäkin, kuumia hiiliä tähän silikkaan sisään. Tämä on todella aika vanha. Tämä on sitten hellan päällä lämmitetty tämä silitysrauta, että kissapa tuntuu vähän naukuvan siinä, että et tottunut täällä olemaan. Sitten tässä on tämmöinen, että tämä on nyt hellan päällä pystynyt lämmittämään, ja sitten tämä on irrallinen tämä, saatu näin kiinni. Tämä on nyt aika turvallinen ollut siinä suhteessa, ei pala. Lämminnyt tämä käensi. Sittenpä jo mennäänkin sitten jo sähköiselle puolelle. Tässä on sähkökäyttö, mutta on tämä aika jännä systeemi. Ei nykyaikana tällä tavalla saisi olla. Tuo aika vaarallinen, pikkulapset on voineet sormensa työntää tuonne väliin. On ne hirveitä laitoksia ennen ollut kahto. Tuossa Toyotaa. Sitten on täällä, tämä on jo UVP-mallia, niin tämä on nyt kuitenkin jo kohtalaisesti suojattu, täällä tämmöinen koppa tässä. Että ei ihan sormiaan pääse työntämään sinne. Mutta on nämä ollut aika vaarallisia sähköjuttuja nämä. Ja sitten on tässä on jo vähän UVK-mallia, mutta tämäkin on köytelty tätä. Tämä on myöhemmin köytelty Jeesus-teipillä, niin vaarallinen se on tämäkin. Että ei ole mikään hyvä homma. Ne on. Ennen ei tämmöisiä nykyisin sais käyttää ollenkaan. Mutta se on pakko ollut ennen käyttää, kun ei muuta ole. Joo,
Tässä oli tämä esittely ja niin, sitä eilen puhuin sitä ilvesjahista, mutta ei sitä tarvinnut sitä ilvestä lähteä jahtoamaan, kun ei sitä ole ollutkaan meidän pihalla onneksi. Se ilmeisesti vielä ei tule ennen kuin eikä susetkaan ennen kuin lunta tulloo, niin sitten ne tulloo piha-alueelle, kun ruoka loppuu metästä ja lunta on enää. Säästyttää sinne asti, mutta kyllä nuo meidän kissat on niin ovelia, että ei niitä vissiin ilves saa kiinni, kun ne osaa suojautua ja mennä piiloon. On ne säilyneet pitkään, kymmeniä vuosia on nuo, niin ja ne osaa varoa sitä. Eikä ole susen syötiksikään joutuneet, että susetkin kyllä pyörii täällä. Mutta joo, ei muuta kuin hyviä viikonloppuja. Ja minä huomenna annan sitten uutiset tuolta metäästä sitten. Ollaan tuolla luonnon helemassa. Mutta kuin hyvää päivänjatkoa.